Nyt lähdetään mansikan poimuun. En ole yhtä ainutta mansikkaa vielä tälle kesälle maistanut. Kohta sitä saa. No niin, täällä ollaan. Siinä on jo jonkun verran ihan hyvän näköisiä mollukoita. Kyllä täällä sankot saa täytteen, vaikka aika paljon on ylikypsynyttä. Toinen sankko täyttyy tulla 50 metrin päässä, mutta ei nyt kuvata sitä. Kuvataan korkeintaan itseämme. Joo. Eikä muuten kuvata sitäkään enää tälle videolle. Videon alussa näkyy jo minun naama, se saa riittää. Niin kuin näkyy, niin täällä on vähän mymmähtäneitä, mutta on täällä hyviäkin. Tosi paljon on hyviäkin. Joo. Tämmösiä tiistai-iltapäivän tunnelmia. Ihan makosiahan nuo tuntuu olevan, mitä muutama on maistanut tässä. Toinen sankko on 10-litrainen, tämä on vain tämmönen puolikas siitä. Tästä piti käydä jo kippaamassa tuonne toisessa. Vähän tasoitusta. Joo, mutta tämmösiä mansikkatunnelmia. Kesämeininkiä. Ja siinä sitä nyt on.